kaikille katsojille. Ja sinä aikana, kun tämä tässä kävin röpsötteli, että tää lämpenee, niin mä hain moottorisahaa, eli hain tämän solon. Solon ihan huvikseen, että saa sillä sitten sahaa. Pitää vielä miettiä, mihin tää sahan niinku sijoittaa tällä raktorissa. Yksi kärri. Tai lana pitäisi muutenkin irrottaa tästä. Ennen. Samalla se käy sitten, kun tällä pitää se lapikärry viiä sinne halkopinnoille ja tuua sitten tuota niin ne. Tämä. Hydraalihalkoja. Tänne kotiin, kun pitää säätää tuo. Se hydrauliika se rajoitin pistää, ettei kone hajoa, että ei ole ne paineet tai nämä tuota liian isot tai se öljyvirtaus. Ei tykkää kone pahaa, niin voi mennä sinne. Ja saha menee jonnekin muualle. Onko tää yhtään hiljaisempi, kun tässä on nämä lasit ja nämä? No me näkee melu useampikin. Voi perään, tässä on tää kamera nimittäin. Kun sä saakaat mennä tuonne? Perjantai-päivä, kun tää kuvataan, mutta odotaan menee lauantaihin tai perjantaiseen myöhäiseen iltaan, niin kun tää julkistuu. Eikä nyt tosiaan ensimmäisenä irrotetaan tästä taka-alona. Pistetään sitten se kärry, mikä entisöitiin siinä kärryprojektivideoissa. Pistetään tämä perään vielä sinne kypölle ja sahaillaan tää pöllejä vähäsen siellä pienemmiksi, että se saa huomenna hyvin halottua. Tehdään nyt kolmisia klapeja. Ei mulla nyt mitään, onko tämmösiä noin suunnilleen senlaisia. Ei niin hiasta hommaa, jos mitäänkaan kulkee siellä. Ja tähän ainakin olisi jokseenkin tarkoitus laittaa tähän tai sitten tuohon varmikkiin se hydraalihalkoja. Nyt vielä tiedä, että kumpaa laite ihan varmasti, mutta niin. Koko aikaa niin sanotusti varpahin sillaa, kun meidän koulua ei ole vielä koronaviruksen takia suljettu, mutta sitä ei ikinä tiedä, että joutuuko maanantaina lähteä edes kouluun. Kouluun sen takia sitten, mutta näin. Itse en henkilökohtaisesti mitenkään pelkää sitä koronavirusta tai silleenpä. Ei se nuorille mikään silleen tappava tauti ole. Se on pikemminkin noille ikäihmisille ja semmoisille, millä on joku perussairaus. Mä ajattelin kääntää tää levy. Koska me voidaan, niin
kai. Tai laitetaan se näin niin sanotusti normaali asento. Peruutetaan se tuho johonkin nuin ja sitten irrotetaan. Ja sitten jos joku kysyy, että miksi mä käsiä hankasin yhteen, niin jos vähän liipunen tulla, kun mä hanskat koko pakastin. Mulla on ollut niin puoli vuotta jo käytössä, että ei enää silloin ole mikään hyvät hanskat. Tää traktorikaivuri oli tosiaan siinä eessä, missä tää vanha yleensä on seisonut, niin ei sitten sen takia voitu siihen tämän niin sanotulle peruspaikalle jättää tätä. Oho! Aliaikaisesti tai tänne kohta tuohon takaa kiinni. Sitten irtaan tämän puolen tappilaone. Sitten vielä jos joku ajattelee kysyä, että miksi ihmeessä näin vanhalla traktorilla vielä meinaa jotain niin sanotusti tehdään. Että miksi siinä on muun muassa takalana näitä perässä. Nyt oli ihan kiva niin sanotusti jotain harrastehommia, semmosia pikkuhommia tehdään. Ja tästä nää mihinkään niinku urakointeihin tästä ei enää oo. Ja kesällä tämä entisöi. Laittaa tämä työntövarus tuonne oikein ylöskö. Kökkö. Minä menin laittamaan sillä se saha kiinni. Mutta joo. Sittenkin vielä samaa syssyyn tämän kärryyn sinne. No tuo työntövarsu vaan laittaa silleen, että se ei ole ees. No se kai nyt sinä sen vähän aikaa mennyt. Perkele meni kiinni.
on tietä varre sitten ne kärryn lavalle ajoajaksi. Ja otan tuon renkaa tuossa, kun silloin syksyllä räjähti se yksi raktorirengas, kun kynsin. Niin. Tai se venttiilistä katkesi. Niin. Jos siinä on uusi sisukumi ja korjattiin ja se vaan nostettiin tähän kärryn lavalle. Kärryn lavalle se ratas sitten. Tai sen siitä saa raktorille nostettua. Eka haitaa tuo 110 tuolta. Huono tapa käsitellä vanteita, mutta no. Tai renkaat, jos on vanne sillä hetkellä kiinni. Ui saa. Mä vähän suuta. Lento ote renkaasta ja varovasti kun se nostaa, niin se tulee selviä. Sinne natikan katolle vaan vähän renkaasta. Sitten kun tämä jymähtää renkaas maahan, niin ei tule kyllä kivaa jälkeen. Perkulemaa tämä ajamista. Tää sitten tipuu sieltä. Tää tullaan turpaa. Onko myös senkään päälle tipa? Jos pikkukasen laittaa samaan niinku merkkiset renkaat. Meillä on siihen siis yhdet vararenkaat. On ne tuota no, tällä hetkellä niinku erinäköiset. Toisessa on tommoset jännät kuviot, kun taitaa olla Cleaverit ja sitten noita toisia muista, mitkä ne on. On renkas pois ja voidaan lähteä ajamaan. Sieltähän me silloin tehtiin siinä videolla se uusi pohja. Tämä on justiin se kärjää. Sitten on, tiedä mistä puhun, niin käy kanavalta vaikka soittolistat ja projekti tosiaan. Tai sitten pelkästään etiitte kanavalta kärryprojekti videoita.
Lapoista käymään. Tai tuo siis se niin, niin sanottu kesäasunto, mutta joo. Tää on vaikka hitaaseen alueen. Sylinterin päästä se puntti, mikä työntää sitä terän niinku, mikä työntää niinku terää sen puun, niin se puntti, mikä onkaan, niin se. Ja se irrotetaan siitä, se on kova homma, ja vielä tehtaalle, niin saadaan uusi sieltä. Ja siinä on vähän se niitä halakoja ja tuolla myös, mitä sillä on viimeksi tehty. Aivan tähän lavalle sitten heitellään näitä. Tää tehtiin niinku tää kärry tätä varten. Toki alkaa juuri laittaa, kun tuo sen verta tota niin tää maahan, kun tossa on tämmönen kivi. Tossa aisessa semmonen hasu tota toisenlainenkin tukijalan systeemi. Sillä vielä saa. Onhan se. Nyt, now we are testing international 574 metsäominaisuus. Metsäominaisuus. Perkele se ei mene. Tuosta varmaan yli. Tai sitten menneen. Menihän se, kun mä ajattelin niin pehmysen näköistä. Tänään vaan pilikotaan nuo niinku
siihen sopivaa mittaa ja sitten ensi kerralla tuota niin eli luultavasti huomenna niin palotaan sitten nuo puhut. Mutta näin. Niin tää tietysti raptorinsa, mutta tässä ostaa uusi ovitiivistö tää. Tietähän se tipa. Nohtelee kuin mikäkin niin tuo ohjasta. Tää on vielä valo pois, ajovalot. Ja... Kaksto. Ja tämä kompi kanisterikin ulos. Camera kiinni. Ja... Otetaan vielä. Tämä täältä. Voi perkuva se ei tuu sieltä muuta varmaankaan. Kun minä niin sille sanon. Hyvä ovi. Melkein pysyvä ovi. Ovi tiivistä pitäisi laittaa uusi. Uuspa uus. Ollaan vähän karun näköinen, mutta ei enää kesää. Tai kun tulee lämpimät ilmat, niin silloin minä otan tämän asiakseen ja entisen. Eli maalaan ja laitetaan uudet sisustukset ja toinen eturengas samanlainen. Takarenkaathan tässä on heti uuden verokset. Että... Näin. Tää on tää saha tästä. Tää on tää solo, mikä ostettiin tuossa. Tuota, niin. Eilenhän tämä tuli ja siellä kuvailinkin silloin vähän sen. Niin. Mitäs tässä piti? Yksi, kaksi, kolme kertaa. Sitten tuo ryyppy. Tää on se vähän aikaa lämmitä ja me laitan nuo kypärät ja nuo päähän, niin nähdään sitten. Ah!
Niin. Siinä olisi jonkun verran nyt pölkkyjä pienittynä ja nohan niitä puita, mitä tuota niin hakattiin sieltä pallonrannalta polttorangaksi ja tuota niin. Meillä on hakkuri, johon mahtuu vaan yli 20, eikö alle 25 senttinen puu. Tuossa on varmasti 25 senttisiä pölliä, mutta otinpa nyt varmaan päälle, kun sitä haittaa oo. Oo, että huomenna sitten ruvetaan halkomaan hapalla ja pitäis laittaa tuo hydraalihalka yllä natikan perään. Traktori siirsin tuohon, kun mä ihmettelin, että mikä tää saha. Tuliko tää ei kunnolla toiminut, mutta siinäkin sammutin katkasi ja jäänyt silleen jännästi päälle. Itestään varmaan jotenkin loksalta. Mutta no, mä laitan nämä tuonne traktoriin ja tankkaan sahaa ja laitan tuo perään, niin nähdään sitten, kun lähdetään kotiin päin. No niin, eli sitten nyt pääsin lähtemään. Siellä on halkoja perässä, tuo hydraulihalkoja hapateen satonen ja kun aloittaa luultavasti sitten halkominen. Ja kiitos, kun katsoit videon. Muistakaa tilata kanava. Ja pistää se kello päälle, että saat ilmoitukset uusista videosta, niin peukkulus, jos pidit peukkulus, jos ette tee ne kommentteja, niin kommentoi tätä vaan ja jakakaa kaverille. Se olisi moro.